Olen Niemisen Satu ja olen ollut 5 hevosen kimppaomistajana. Kimppaomistajuushan on juuri sitä, että meitä on useampi siinä mukana. Työkaverin innostamana lähdin mukaan ja sitä me maksoimme niin kuin kerralla yhden osuuden, joka oli siihen aikaan 100 €. Mulle tosissaan hevosmaailma oli tosi vieras siinä vaiheessa. Et oikeastaan vähän niin kuin pelkäsinkin hevosia, mutta sitten Olivian tuttavuuden myötä niin pelot katosi. Oliviahan on siis hirvittävän ihana, rakastettava. Tuli aina luokseen ja huomioi vähän niin kuin kaikki aina, että oli niin kuin sellainen tosi ihana hevonen. Sitä kautta sitten lähti innostus hevosen omistajuuteen. Kaikkien niiden tunteiden yhdessä jakaminen on ihan eri asia kuin se, että jos mä omistaisin yksin, niin ei olisi jakaa, vaan tämmöisessä kimppajutussa on se, että meitä on paljon ja me nautitaan niistä ilonhetkistä yhdessä. Mä oon päässyt ravikärryille ajamaan, olemaan niin kuin ohjastajana tavallaan. Niin en mä tämmöisiä elämyksiä olisi saanut, jos en mulla olisi ollut näitä omistajuuksia, vaan ne olisi varmaan jäänyt kokemaan. Sitten kun Olivian kimppa päättyi ja oli jo päätetty, että niistä tuotoista annetaan hyvän tekeväisyyteen. Eihän me tiedetty, että mihinkä tarkoitukseen ne meni, mutta varmaan vajaan vuoden päästä mun tytär soitti ja kertoi, että tyttären poika Elmerin ratsastusterapian on mahdollistanut Olivia-kimpan lahjoitukset. Eli sieltä tuli vielä sitten sen kimpan jälkeenkin tämmöistä valtavaa voimaa. Mä olen niin kuin sitä mieltä, että ehdottomasti tämmöinen kimppaomistajuus on mukava asia, että pienelläkin voi olla mukana ja tuntea sen, että minun hevoseni, vaikka siitä olisikin tosi pieni osa vain minun osuutta.